Perriin. Hietanen hiipii sinne maalille, Perriin myös, ja kiekko on maalissa! Puhelimeen lähdetään, näyttää Teemu Salminen. Ja nyt on kyllä mielenkiintoista pyöritellä hidastuksia. Tuomas Piilman oli sen näköinen siinä, että hän on kiekon rysään toimittanut. Oliko kiekko maalissa vai ei. Ja Salminen on puhelussa soittanut. Ja näyttää keskipistettä näin. JYP kaventaa 3-2. Se on Tuomas Piilmanin 8. maali tällä kaudella. Perrinille jo 16. syöttöpiste.